Joo, aivan hyvä nyt tässä on. Tännekin päähän. No niin. Okei. Okay. Let's go. Original cast episode 24, joka on itse asiassa mun onnen luku, joten tästä on tullut erittäin hyvä jakso. Meillä on kaikkein tuttu Renne Repeseltä tällä linjalla. Sitten meillä on uutena hahmona Henkka. Meidän pitää keksiä joku lempinimi, mutta mä voin sen verran esitellä Henkkaa. Henkka on yksi mun parhaimpia ystäviä, ja aina kun mä oon tehnyt jotain vitun tyhmää, niin Henkka on ollut paikalla. Et jos joskus haluatte kuulla paskin... Tämä on siis se legendaarinen. Tämä on se legendaarinen. Joo, tämä on se kaveri. Kaikilla on tällainen frendi, tiedätkö? Sen kanssa ootte vetänyt tavaraa ja nussinut naisiin ristiin, niin tämä on se kaveri mulla. Niin Henkka täällä. Sellaista sattuu. Niin, jos ei mitään tee, niin koskaan mitään satukkaan. Ei, se on just niin. Renne, myökin ollaan muuten tavattu. Niinkö? Joo, kyllä. Muistatko yhtään missä? Ei, nyt ei tule ihan suorit mieleen. Waterlandit joskus. Aivan, joo. Mutta se oli varmaan, se on kohtaaminen ollut just sellainen, öri, iso äijä moi. Joo, mutta mä hyvin menee. Kerran tämä kaskelta käydä, niin kyllä mä jotenkin hämmästi muistankin, joo, kyllä. Joo, kun tällainen. Kyllä, jotain semmoista aikaa se on ollut, joo. No, siitäkin on varmaan, onhan niistä 10 vuotta varmaan. On. Huhu, 10 vuotta sitten. Mä ollut 19 10 vuotta sitten. Ihan lapsi. Silloin on jakso. Aika menee, Renne nyt on tietenkin meitä vielä 1 vuosikymmenen vanhempi, mutta eikö toi aika tunnu menevän, niin kuin aina silleen, jos sä mietit tuota vanhoja muistoa vaikka 10 vuotta takaisin, niin se tuntuu eiliselle. Sitten sä mietit, että tuosta on 10 vuotta. No joo, tavallaan, ja sitten tavallaan kyllä jotkut jutut tuntuu, että miten vittu, niin kun, tiedätkö, että kuka toi ihminen on niin edes ollut, kun miettii jotain. Ei edes tarvitsisi kauhean kauas mennä. Niin, se on vähän niin kuin, joo, se on vähän silleen suhteen. Rennekelaa tässä, että mitä vittu mä tein eilen, että kuka toi ihminen on. Ei, mutta kärjessä, joo, siis silleen, niin kuin, että mä oon niin kuin, silleen, että en mä niin kuin, esimerkiksi mä hirveästi ihan niin kuin miettiskeleen mitään tämmöisiä, että kun tätä joskus viitsillä heitetty, että meikäläisiin kaikista edesottamuksista, että sun pitäisi ennen kirjoittaa kirja tuosta sun elämästä. Mä olet, vittu, miten mä kirjoitan kirjaa mistään, mitä mulla on tapahtunut joskus 10 vuotta sitten, kun mä muistan, mitä mä oon tehnyt viime viikolla. Niin kuin, eikä se ole silleen, että mä niin kuin, tiedätkö, niin kuin, vaan se, että jotenkin, että kun, en mä tiedä, jotkut ihmiset kai on vähän semmoisia, että ei silleen niin jää niin, en mä tuossa ehkä myöskään hirveästi vello kaikissa vanhoissa jutuissa, enkä hirveästi myöskään niin mieti eteenpäin elämää, niin se ehkä sittenkin tulee vähän siitä silleen. Tai sitten on vaan niin kuin vitu, tämä tota noin, perinnöllinen muistisairaus, niin se potkii hyvin varhaisessa vaiheessa ja päälle, että en tiedä. Ja sanot äsken, että kirjoittaisi kirja, niin kumman sä haluaisit? Haluaisit sä, että sut tehtäisiin kirja vai elokuva? Kirja, ehdottomasti. Kirjassa, kirja. Elokuva, ei niistä ikinä, ei ne elokuvat oikein, ei siihen saa sellaista persoonaa niin kuin kirjaa. Niin mä voin kertoa Henkka pari persoonaa, tiedätkö, se kun sä nussit naista, ne tissit hölskyy siinä, se näyttää leffassa paljon paremmalta kuin kirjassa. Niin, mutta jos on hyvin kirjoitettu, niin kyllä se, tiedätkö, tulee läpi. Tiedätkö, ja kun sit se on siitä omasta mielikuvasta. En mä oikein runkannut kirjalle, Renne. Mä oon runkannut kyllä. Mä oon niin vanha, että mä oon katsoin kuitenkin lukenut vanhoista pornoista, että erottisia fantasiatarinoita, niin mulla on katsoin mielikuvitus vielä tallessa. Joo, no. Ja että mä oon kirjoitellutkin niitä joskus ammatikseni, tai ammatikseni sinne sivutöikseni. Niin se sanoo. Mikä on viime kerta, kun olette tutustunut tällaiseen pornolähtinovelliin? Kyllä sitten tovi taitaa jo olla, täytyy sanoa. Koskaan se on ihmiset? Itsellä oli varmaan Intis. Niinkö? Siellä oli vanhoi pornolehti ja siellä jossain yövartios niin lueskeli läpi. Kyllä ne oli meikäläisiä suosikkeja kyllä. Siis mulla oli kuitenkin aika isokin, sanotaanko tämmöinen alan viihdelehdistökokoelma joskus teidän ikäisenä. Eli mietin, se on 20 sun mielelle. Niin, silloin kun Renne oli meidän ikäinen, niin se oli iso, ja nykyään se on valtava, se on luokka kirjasta. Nimenomaan siis, niin kaikki kelanauhat ja muut, miten se meni, tässä on Holmesin pätkät, ja miten tämä meni. Rennellä on oma vuokrakämpä sille materiaalille, ja se on hyllyt täynnä aakkosjärjestyksessä. Autotallilille tuossa. Sitten saa kohti joku keräilijät maksaa miljoonia, jos saa huutokaupas. Mitenköhän tuollaisen tavaran arvo? Ne sivut ei aukea, vaikka tuossa on se ongelma. Niin. Siis
Sä vaatit, mitähän tuollaisenkin tavaran arvo nykyään on, siis silleen, kun miettii, että et, onko sille semmoista niin kuin enää, koska kyllähän siis jonkunlainen, niin kuin, jonkunlaista semmoista arvoahan jopa niin kuin tietyillä pornoleffoilla on, ja tässä niin kuin muilla tämmöisellä aikuisviihden materiaalilla on joskus ollut, mutta sanotaanko sama kuin joku tämmöinen Elvis-memorabilia, niin sehän on Elvis-tamara, Elviksen vanhat levyt, kaikki sen Elvis-krääsä, hän on menettänyt arvoonsa sitä myötä, kun Elvis-fanien määrä on faktuaalisesti vähentynyt maailmassa, ei nykyään niin kuin enää jengi samalla tavalla fanita ja keräile Elvis-kamaa kuin joskus, niin se on niin kuin niiden hinnat on syöksynyt aivan vitusti, että jos olet joskus 50 tonnia maksanut jostain Elviksen bootseista, niin hyvä, kun saat niistä enää joku 500 euroa nykyään jossain vitun huutokaupassa, että se on niin kuin jännä. Mutta mä voisin kuvitella, että jos miettii noita pornojuttu, niin jotkut tämmöiset ikivanhat Playboy-lehdet, tiedätkö ne ihan alku, tiedätkö ne, niin niissä voi olla jotain semmoista keräilyarvoa nykyään varmasti. Veikkaisin, joo, varmaan just jossain ton tyyppisissä, joo, kyllä, kyllä. Saatana onhan Pokemon-kortitkin kuulemma arvokkaita nykyään. Niin. Ennen Poke oli arvokas, nyt ne on Pokemon-kortit. Mutta mitäs nämä on nämä nykyajan pikselimässä nettikuvat, mitä myyvää, nämä apinat sun muut. NFT. NFT, just jatkuu onnettoman. Niillä kävi vissiin aika nopeasti tällainen. Ne niin kuin, niin onko se dyykannut se alamaa? Puhuuko niistä kukaan enää? Ostaako niitä kukaan enää miljoonilla jotain? Enemmänkin edes puhutaan, että vittu mitä järjetön toi on, mutta en mä tullut kyllä ketään, kun on semmoisen ostanut. Mutta. En mäkään tiedä, kukaan sun ostanut. Mä tiedän vaan, että niitä on tosi helppo tehdä nykyään. Sä voit ostaa sellaisen vitosella laittaa myyntiin. Niin kuin. Mietin nyt, jos sä aluksi lähit siihen ja ostit jonkun pikseliapinan kuvan jollain 10 miltsillä, ja nyt sen arvo on satana. Siis niin, toisaalta, jos olet ostanut sen silloin jollain 10 000 eurolla, ja sitten jossain kohtaa, kun niiden arvoa saattoi olla joku, tietysti miljoona, niin tuossahan on just se, että noin on semmoisia juttuja, missä pitäisi olla niin satana oikeaan hetkeen. Joo, kyllähän niin siis jotkut. Jotkuhan sillä teki varmaan aivan vetu. Jokuhan silläkin on fyrkkaa tehnyt. Joo, joo, ihan varmasti. Siis se Jake Paul mun mielestä menetti jotain miljoonia. Ai menetti vaan, joo. Mutta hei, kuka no, ilmoittaa? Sillä on killaa muutenkin ihan mukavasti. Ettei se niin, en mä ysärrykin, ettei sitä niin kuin laiteta niin elinsäästöä tai mitä, life savingsia. Niin niin. Mikä on life savings suomen kielellä? Elinsää, ei, mä en ymmärrä sun, vittu. Eläkesäästöihin ehkä. Ei. Ja. Ei ole sitä, ei sillä ole suoraa sanaa life savings. Ei sillä suora sana, okei. Okay. Niin, semmoinen niin kuin säästöihin. Joo. Hei, totta, niin jos Jake Paulistakin tuli mieleen, että tämä tekijät varmaan tätä helvetin, musta tämä voi olla hyvä alusta, Liver King-keissin, olette sitten sitä yhtään nyt seurannut? Juu, mä tiedän. Mitä väkisin on niin kuin somessa, näkee jotain, mutta. Siis oli niin kuin siinä mielessäkin poikkeuksella, että yleensä mä en jaksa yhtään vittu näitä tämmöiset joku, jossa mouhutetaan jostain vittu somepellestä, joka on no nyt näyttävästi nähnyt tähän ja nostelee nyt jollain feikkipainoa. Mä oikeastaan vittuukaan, jos joku tässä niin postailee video, että on sellainen feikkipainoa. Kenenkään ei tarvitse katsoa sitä, niin kuin jos joku pelle saa siitä vielä niin kuin onnistunut tekemään fyrkkaa sillä, niin mikä siinä. Mutta jotenkin tätä Liber King-juttu on tullut niin kuin seurattua. Jotenkin silleen, niin kuin, jotenkin kun se räjähti yhtäkkiä niin helvetin isoksi, ja siitä oli tämä More Plates, More Dates, oli tehnyt semmoisen ihan hyvä läpipurkuvideo ja noin, ja mun mielestä se oli kyllä jotenkin aika tämmöinen, jotenkin tälle ajalle tyypillinen, hirveän tyypillinen ilmiö jotenkin tämä koko Liver King-hahmo jotenkin, ja miten nopeassa syklissä se niin kuin, tavallaan rakensi sen, se nousi, ja kuinka nopeasti se, niin kuin, se ilmapallo tyhjeni, että mä mitä tiedän tästä aika paljon, siis mä voin puhukaa te eka, mä voin täydentää siitä, mä tiedän tästä aika paljon, niin mä haluan vaan kuulla teidän mielipiteet eka. Niin, siis mun mielestä niin, mun mielestä se on uskomatonta, että niinku nykypäivän jengi ostaa ton ihan täysin, että siellä on äijä, joka vittu sanoo, että se syö pelkkää raakaa maksaa ja sisäelimiä, ja tällä hänen ohjelmalla säkin tuut tällaiseksi. Nykypäivän, kun noit on ollut jo niinku 10 samanlaista, kello joku ihmedietti tai muu, ja se on aina sama juttu. Ne on vittu perseeseen lyövää 30 milliä viikossa. Ja miten jengi vieläkin ostaa? Et kyllä ne niinku, jotka on nyt ihmettelee, että vittu se oikeasti dooppas, niin kyllä ne ansaitsee sen, että ne on vittu hukannut niitä rahat. Jos ne on oikeasti niin vittu tyhmiä, että niin, vielä ostaa. Päästä kärsii koko ruumissa, ihan sä sanot. Niin. Joo, siis tottahan se on, ja siis okei, ajatellaan, se on 44-vuotias se jätkä. Ja jos se on niin omiesosan mukaan, jos on 15-vuotiaasta asti treenannut punttia,
ja treenaisi kaksi kertaa päivässä ja söisi niin kuin nätisti ja noin, niin se, ei se fysiikka ole täysin, sanotaanko, mahdotonkaan, mutta kun kuitenkin nyt otetaan huomioon semmoisen niin kuin kaikki tämän maailman realiteetit, niin aika hölmö sun täytyy olla, että sä uskot siihen, että se ei vedä mitään. Ja ehkä just se tavallaan niin kuin siinä, mun mielestä niin kuin se, mistä mä olin tämän More Plates-kanavan kanssa, mikä siinä musta helvetin hyvin tuotiin tämä näkökulma tästä, että tämä jätkä myöskin ikään kuin myy semmoista tietynlaista niin kuin totuutta. Että se ei myy semmoista, että no hei, kokeilet tehdä vipareita tälleen, että miltä se tuntuisi olkapäässä, että sä voit tehdä vipareita näin tai sä voit tehdä näin tai näin, että ei ole yhtään oikea tapaa, mutta kokeilet tätä mun tapaa ja testaa itseltäsi, missä se tuntuu. Ja tiedätkö, semmoinen niin kuin, tiedätkö, niin kuin paljon tämmöisiä niin fitness-maailmassa myydään tavallaan samaa asiaa, mutta vähän ehkä niin kuin omasta näkökulmasta ilman, että sä julistat mitään niin kuin totuutta. Mutta hänhän julistaa selkeästi semmoista totuutta, että on niin kuin me primal-jengi, jotka ollaan oikeassa. Tämä meidän elämäntapa, tämä meidän tyyli tai hänen kehittämänsä tuote / brändi / 9 primitiivistä julkilausumaa ovat niin kuin se oikea tapa. Ja sitten muut on niin kuin semmoisia non-primalosti, että sä niin kuin sokeita, eivät valaistuneita. Sitten on tämmöistä kulttijohtaja bullshittia. Mutta se sen anteeksi pyyntövideo, niin mä tavallaan kyllä niin kuin ymmärrän siis sen. Ja oikeastaan ymmärsin jo ennenkin sitä, että miksi se on jättänyt kertomatta siitä horkan vetämistä, koska totta, se on fakta, että kun sä näet, että maailmassa joku on pielessä, ja jos nyt annetaan hänelle tämmöinen niin sanottu benefit of a doubt, että hän oikeasti myöskin ajattelee, haluaa tehdä jotain hyvääkin tällä asialla, ja samalla tehdä fyrkkaa, että okei, okay. Että ihmiset kärsii, viitosti miehet varsinkin kärsii niin kuin 4000 ihmistä, mitä se oli jenkeissä tappaa itsensä päivittäin, vuosittain vai miten se oli 8000 ihmistä yrittää itsemurhaa, nimenomaan nuoria miehiä. Ja hän haluaa niin kuin vaikuttaa sitä kautta, niin kuin tällaisen elämäntapamuutoksen kautta tähän ihmisten niin kuin nykyään paskaan länsimaiseen ruokavalioon ja paskaan elämäntapatottumuksiin ja muihin. Se on hirveän jalo aate, ja se on totta, että jos se sanoisi siihen, ja että niin kuin niin, ja että yksi olennainen osa tässä on se, että mä vedän 10 yksikkö kasvua päivässä, niin se semmoinen lässytys siitä, että monien ihmisten silmissä se, tai hän pelkää varmasti sitä, että monien ihmisten silmissä se hormonien käyttäminen ikään kuin nollaa kaiken muun, mitä hän tässä tekee, ja sen takia hän ei halua sitä alun perin kertoa, ja sitten se on joutunut sen vittumaiseen kierteeseen, missä joutuu jatkuvasti, joka vitun haastattelussa siltä kysytään siitä, se joutuu koko ajan kieltämään seinäkiisto, jolloin se ajaa itsensä maalaittaisi ihan vittumaiseen nurkkaan, mistä enää pääse karkuun. Ja se on varmaan vitun helpottunut se jätkä tällä hetkellä, mä veikkaisin. Joo, okei, okay. Tässä on aika hyvin juttu. Mä sanon nopeasti. Tämä on siis vaan niin kuin niinku pohdinnut, niin. Siis, ihmiset, teidän täytyy ymmärtää, siis mä nyt puhun Henkasta Rennestä, vaan kuuntelen, niin. Teidän täytyy ymmärtää se, että sosiaalinen media on ihan yhtä aitoa kuin porno. Ja siis se ihan oikeasti, jos joku musta mies nussi jotain blondia perseeseen, tiedätkö, ja sitten kun se vetää se kullin ulos, sieltä roiskuu paskaa seinille, niin se kohta leikataan pois ja sitä ei näytetä ihmiselle, vaan näytetään vain ne hyvät jutut sinne. Miksi me katso just ne videot, missä roiskuu se paska seinille? Niin, sen takia hän ei puhunutkaan niin kuin meille vaan. Niin, nimenomaan. Siis, pointtina tässä on se, että me näytetään somessa just se, mitä me halutaan. Mä otan jonkun speakikin joskus 20 kertaa, kun mun äänensävy ei ollut se, mitä mä halusin. No, tai siellä joku meni tausta tai mitä ikinä. Se, että ja kukaan ihminen ei voi lässyttää mun mielestä paskaa sieltä Liver Kingistä. Se äijä tekee vähintään 10 miljoonaa dollaria kuukaudessa. Mutta eihän se ole mikään perusta sillä, että siitä voisi olla paskaa. Niin kuin se, toiminnan etiikkaahan voi arvostaa. Kyllä, mä päästään tähän siihen, mutta oota. Mm. Se on ihan vitun alfa. Sillä on ihan uskomaton keho, mitä siis koko ajan vitun fucking shredded. Sen fysiikan ylläpitäminen vaatii jo vitun miehekkyyttä. Sun pitää olla vitun alfa, että sä pystyt ylläpitämään. Vedät sitten 21 kasvua, I don't fucking care. Mutta silti. Ja sitten se, että sä teet bisnestä siinä samaan aikaan, ja sillä oli se bisnes ennen tätä Liver Kingia jo, se teki jo järkyttäviä määriä fyrkkaa ennen tätä hommaa. Niin se ollaan ihan muulla toki kuin... No sillä on monta juttua, niin, kyllä. Niin. Ja se äijä on alfa. Ja niin kuin mä sanoin, että Suomi on yhtä ajatoa kuin porno, niin luuletteko te, että ne vitu pornotähdet ei ole mitään performance enhancing drugs, niillä on vitu viagra siellä ja kaikki, niillä on ihan kaikki järjestetty sinne, että se näyttää just hyvälle. Tietysti se sama on. Hei,
kuinka tyhmä ihminen, siis jos sä oikeasti tiedät jotain anabolisista steroidista, avaa Liver Kingin video, semmoinen video, missä se vaimo on, ja kuuntele, kun se puhuu. Se vaimo puhuu. No niin, okei, okay. Se vaimokin on vetänyt steroideja. Sekin on niin kuin, että ei, sen ei tarvitse olla, se on 1+1 on yhtä kuin 2, ja se on uskomatonta, että jollekin ihmiselle tämä tuli yllätyksenä, että se vetää steroideja. No fucking shit! Come on, wake the fuck up! Kuinka tyhmiä ihmiset? Ihmiset niin kuin kuvittelee ja uskoo ihan kaiken, mikä niille syöttää. Ja se on se just, mitä Henkka sanoi, että tyhmästä päästä kärsii. Jos sä vittu kuvittelet jotain raakaa häränkyrpää syömällä, susta tulee sellainen, no vittu, sit sä oot niin tyhmä ja sä ansaitset sen. Se on just se, mitä mä meinasin, että ei se ole tyhmä. Mutta kun Renne sanoi, että se on väärin, se on vittu väärin. En mäkään vaan ala myymään, niin kuin, että hei, kädet kasvun 2 ohjelmalla, te saatte 53 senttiset kädet. Dude, mä oon vetänyt vitusti testoa tämän takia. Niin kuin, että se on hyvä treenityyli kyllä, mutta se, susta ei tule semmoista ilman. Niin, niin. Sitä avustavaa tekijää. Niin, se on väärin, niin kuin, mutta että se on niin kuin, vaan, että mä en ymmärrä, miksi se pyytää tavallaan anteeksi, koska se loi sen illuusion, se oli siinä jo. Ehkä se on helpottunut, että se enää jaksa, eikä sen tarvitse pitää sitä brändiä yllä, kun sillä on jo satoja miljoonia tuolla, ei sen tarvitse töitä enää. Niin, se tappaa ton keskustelu sillä myöskin, se on ihan fiksu, niin kuin, se on myöskin ihan fiksu tiedotus ja PR-strategia. Myöntämällä sen, sä tapat sen kohun nopeiten ja pääset eteenpäin siitä. Se on niin kuin, myöskin, hän toimii myöskin niin kuin bisnesmiehenä. Siinä mun mielestä niin kuin fiksusti, ehdottomasti, mutta siitä mä oon vähän eri mieltä, että hän, mun mielestä Liver King ei ole alfa, koska mä en pidä alfana semmoista jätkää, joka työntää niin kuin miljoonia, satoja tuhansia, kymmenen tuhansia, ties minkälaisia määriä dollareita, rahaa siihen, että hän saa niin kuin yli 40-vuotiaan luotua itsestään sosiaalisen median hahmon, jos hän kuitenkin pärjää elämässä, vaan mun mielestä se ei ole hirveä alfa jätkä, mun mielestä se on semmoinen... mun mielestä hän niin vertautuu moniin tämmöisiin, niin kaikkiin muihinkin tämmöisiin ihmisiin, joiden niin itsetunto perustuu hirveästi sosiaaliseen mediaan. Ja se niin huomaa musta paljon siitä sen käytöksestä ja siitä brändistä, että se hakee myöskin sillä heimouttamisella ja semmoisella, että se yrittää luoda sitä me vastaan ne henkeä. Se tarvii myöskin sen ego tarvii vitusti boostaamista ja vitusti ulkopuolista nostottamista. Ei tietenkään ihmistä tunne, en ole ikinä tavannut, mutta näin, niin kuin, tämä on vaan niin tämmöistä mun niin nopeata off the bat analyysiä sen perusteella, mitä mä niin näen, mitä mä näen sen toimivan sosiaalisessa mediassa. Mutta toi on sama asia nyt tavallaan, Renne, kun sä sanoisit, että sä katsot pornoa, ja sitten sä katsot sitä pornoa, sit sä ajattelet, että tuolla naisnäyttelijällä on selvästi ongelmia sen isän kanssa, koska sen poikki... Mutta ihan kaikilla se on ihan selvä. Joillekin se voi olla myöskin se juttu, Timo. Niin, mutta pointti on loppupeleissä, että me ei tiedetä vittuakaan, me vaan näen just sen, mitä ne haluaa. Joo, totta kai. Mä en tiedä sitä edes mitään tavallaan. Mutta samaan aikaan, aina kun sä näytät jotain tai luulet näyttäväsi jotain, niin sä myöskin useasti näytät asioita, mitä sä et itse tajua näyttäväsi, mitkä näyttäytyy muille ihmisille, vähän edes sulle itsellesi. Myöskin mä pinnän arvostan suuresti sitä, että sulle tämä niin kuin porno toimii vertauksena, vaan nyt kaikki elämän osaa esiin, kertoo ehkä jotain. Se on luonnollisen asia, mitä mä keksin. Miten se, eikö se Steen ykkönen sanoi, että ihminen on lähimpänä katsellessa, ihminen on lähimpänä luontoa katsellessaan pornoa tai jotain. Se on aika eläimellisessä tilassa. Mitä Henkka on mieltä? Siis just se, mitä mä sanoin, että bisnesmielessähän se äijä, niin ei se ole tyhmä se, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. Että niin kuin hyvän bisneksensä, mä en ole perehtynyt siihen sen enempää noihin sen niin kuin jälkilausumiin tai muihin tai mitään vastakkainasettelua se on tehnyt, mutta just niin kuin bisnesmielessä, niin hyvät rahat se on tehnyt. Ja kun toi toistuu nykypäivän, ihmisille myyä aina joku uusi juttu. Ja kun nykypäivän joka paikka on niin pullollaan tietoa, että ei, jengi ei osaa enää nykyään erotella yhtään, että mikä on niin kuin validi ja mikä ei. Ei ne ajattele omalla järjellä yhtään. Mä voin kertoa, tähän mä kerron. Sä saat absoluuttisen totuuden jollekin ihmiselle sillä, että on olemassa internetti, missä on valkoinen sivu, ja sit sä kirjoitat mustalla tekstin, jossa lukee tutkimusten mukaan, ja sitten ihan sama, mitä sä haluat sanoa, se on absoluuttinen fakta, koska sen jälkeen se ihminen sanoo, mutta hei, tutkimusten mukaan, okei, kerro mulle, miten se tutkimus tapahtuu, olitko sä siellä paikan päällä, kuinka monta osallistujaa, mikä se totuus oli siinä, no en mä tiedä, mä vaan luin ne tutkimusten mukaan, a mistä sä luit, no internetistä, eli sen tekstin pystyy kirjoittamaan kuka tahansa ihminen, 5-vuotias lapsi tai 70-vuotias mummo, mutta kun sä kirjoitit tutkimustulosten mukaan, niin se on absoluuttista faktaa 95% ihmisistä. Mut ja sen takia se on niin helppo myydä niille raakaa häränkyrpää varmaan. Mutta just tässä Liver Kingissä ehkä niinku se, että jos tavallaan niinku tuommoinen, minusta se on niinku hienoa, se niinku myydään hienolla persoonallisuudella ja
tolleen, niin mulle tulee vähän niin kuin tietyllä osin niin kuin esimerkiksi Rich Piana mieleen. Ja musta Rich Piana oli kuitenkin niin kuin viimeinen suuri tämmöinen bodaus, aito niin kuin some personality, jonka jälkeen kukaan on pystynyt tuottaa yhtä kiinnostavaa matskua. Ja tavallaan niin kuin, Rich Pianakin loi tietyllä tavalla aika valheellistakin kuvaa elämästä ja tekemisestä. Eihän se tietenkään niin kuin missään videossa julkisesti näyttänyt, kuinka paljon se veti niin kuin kolaa, nokkaa ja tämmöistä. Mutta se siis puhui vitun suoraan niin kuin hormonien vetämisestä ja niin kuin omista niin kuin silleen, että esimerkiksi sen, kun katsoi mitä se söi, joka päivä vitu In-N-Out burgeria ja Ben & Jerry's, niin kuin, että se ei ainakaan niin kuin valehdellut silleen, että se niin kuin myynyt jotain semmoista, mikä ei niin kuin ollenkaan olekaan sitä. Samaan aikaan, kun just tavallaan nämä Primal Tenets, että on musta niin kuin hyvä asia, niin se on ihan hauskoikin ajatuksia semmoisesta niin kuin ehkä tämmöisestä länsimaisen ihmisen vähän lussahtaneisuudesta. Niin en mä tiedä, jotenkin se on vaan mun mielestä ehkä nyt tälle ajalle hirveän tyypillinen jotenkin tommonen hahmo. Esimerkiksi Timo, kun sanot vaikka, että se niin kuin rupeaa myymään mitään niin kuin vaikka säkin niin kuin periaatteessa teet paljon niin kuin elantoa just myymällä ohjelmia ja tuommoista, niin et säkään niissä mitään paskaa vittu jauha, tiedätkö? Et sä voi, niin se paska, ei tarvii niin jauhaa paskaa, ei tarvii olla niin kuin, ihmiset, vaikka ihmiset on tavallaan vitun tyhmiä, sitten tavallaan kun ne ei ole tyhmiä, ymmärtäisin, mitä tarkoitan, että ne pystyy kyllä handlaa sen, vaikka että kuinka paljon on jotain niin kuin äijäkin kaikkea juttuja aikoinaan tässäkin pitun pikku niin kuin tuppukylässä tuppumaassa nimeltä Suomi niin kuin kauhisteltiin ja ihmeteltiin, että kuinka voi puhua noista ja noista jutuista noin suoraan. No aivan hyvin näyttää äijä pärjäävä edelleen. Nimenomaan sen takia, että sä oot puhunut niistä vittu suoraan. Kaikki ei puhu suoraan, se on niiden juttu, että voi tehdä bisnes sillä. Mutta mikä ero tavallaan, Renna, mikä ero sitten sillä on, että Liver King myy sen vitun sen ohjelmia, eikä se kertonut vetävänsä steroideja, kun sitten joka ikinen muu suomalainen personal traineri. No niin, mun mielestä se on yhtä persoon. Se äijä onnistui siinä. Nämä suomalaiset niin, ei ole onnistunut, ne vittu edelleen syö kädessä suun. Se äijä teki miljoonat, se lentää omalla vittu lentokoneella tuolla. Niin, etkä sä et syö myöskään kädessä suuhun, ja sä oot tullut rehellinen. Niin, ehkä tässä niinku, en tiedä, mikä sitten niinku on se. Niin, eikä se, niinku se rahallinen menestys on tietysti yksi asia, mutta se, että niinku, ja sitähän ei kukaan ota häneltä pois. Ja se on mun mielestä helvetin hieno juttu, anyhoos. Mutta niin, en mä tiedä, se vaan saa niinku ehkä, koska toi on pitkästä aikaa tämmönen joku somehässäkkä, mikä mua on väksynyt vähän kiinnostaakin jopa. Yleensä mä oon jotenkin noin väksynyt pitkä aikana hirveästi sytyttää mihinkään suuntaan. Mun se on vaan mielenkiintoinen, koska se ilmiö itsessään on ollut niin laaja, ja koska nyt niin paljon näistä kaikista karnivore-dieteistä ja tämmöistä puhutaan nykyään. Hei, mikä tää karnivore? Mä vittu, mun olisi pitänyt varmaan googlettaa tää. Siis, karnivore on sisällä, pelkästään siis syödään pelkästään niin kuin eläin. Pelkästään niin kuin eläin animal based niin kuin ruokaa. Eli jollekin ihmisellä aika riittää vegaanit ja voi vitu vegaani, mä rupean. Niin, kun siis siinä on siis, se edes on niin kuin semmoinen niin kuin mikään tämmöinen edes keto-juttu niinkään, vaan nimenomaan se on just niin kuin pitäisi punaista lihaa, kananmunia ja about maitoa suoraan lehmän tissistä, niin kuin, that's about it. No siis ennen ei vähän tarkkaan, mutta siis periaatteessa niin kuin joo, eläinperäistä, kaikki eläimiä on munia kyllä. Hunaja on kaikki tällaisia. Nämä on tällaisia. Varmaankin hunaja on siinä, niin kuin, koska siinähän ei tavallaan niin kuin ymmärtääkseni, he ei ole niin kuin niinkään huolestunut niistä vähistä hiilareista, mitä tämmöisessä kuitenkin jossain ketodieteissä, aina yritetään pitää se joku hiilarimäärä siellä mukana, että aivot skulaa ja näin. Niin. Mutta punainen liha siinä kai niin näyttelee sitä pääroolia. Joo. Nämä on kaikki tällaisia nykypäivän niin kuin trendejä sellaisia, että ihmisillä on hirveän halu kuulua johonkin ryhmään. Yep. Johonkin niin kuin tällaisia, että niiden pitää saada kertoa, että millä ruokavalio, ja mihin niin kuin seksuaaliseen ryhmään ne kuuluu. Yep. Mikä niillä on, kaikkien pitää olla niin kuin luokiteltu johonkin ja edustaa jotain juttua ja hypättää sitä. Että nämä kaikki tällaiset dietit, niin ihan, se on varmasti niin kuin ihan marginaalinen ihmisosa, kuka niistä oikeasti jollain tavalla hyötyisi, kello on joku metabolinen sairaus tai joku, niin kuin, että ne oikeasti tarvisi tällaista diettiä. Kyllä se on valtaosalla vaan se, että ne uskoo siihen, että nyt mulla on vitun hyvä olla ja ne haluaa olla osa jotain tällaista niin kuin yep. jengiä. Niin, se just tavallaan se, että kun haetaan sitä, kun me ollaan niin ehkä niin kuin yhteiskuntana, niin silleen ei enää ole semmoista
niin sanottu homogeenista, kun mitä se on heterogeenista yhteiskuntaa, ja kumpi se nyt on tämä tämmöinen, tavallaan tämmöinen niin kuin siis... Heterogeeninen on, että on niin kuin erilaisia, homogeeninen. No niin, eli homogeeninen, nimenomaan just näin, joo, sit, niin, niin heterot on erilaisia, eikä se on homogeenista yhteiskuntaa, vaan et, ja ihmiset on vähän silleen niin kuin hukassa, kun ei ole semmoista, ei ole selkeätä niin kuin aatetta, uskontoa, mitään semmoista, joka niin kuin yhdistäisi ihmisen. Ihmiset on hirveän hinku hakea sitä identiteettiä sit, mitä omituisemmista asioista. Toi on totta. Valio. Eli siis, niin, just toi. Me ollaan just puhuttu tästä Mellun kanssa monelle. Monelle, kaikille pitää olla joku juttu. Joo, mun juttu on, että mä oon kehonrakentaja. Jonkun juttu on, että hän on vegaani. Jollakin on sitten, että se, niin tuntuu, että on pakko olla kuuluu johonkin kulttiin tai tällaiseen ryhmään. Niin, tai viiteryhmään, sanotaanko näin. Niin kuin, että, ja siis niin kuin, no, mutta, ja on se kuitenkin alkanut, kun ajattelee, kun jossain vaiheessa rupesi tulee niin kuin, vaikka tähän bodaukseen ja tämmöiseen, niin kuin nämä tämmöiset, että yhtäkkiä ei enää syödäkään niin kuin maitoa, että kun mulla on laktoosintoleranssi tai mulla on vittu satana keliakia, että ei voi syödä jotain kaurapuuroa. Ja sen yhtäkkiä jengi ei syö kenään rahkaa ja kaurapuuroa, mitä vittu. Niin kuin, että, ei tuo gluteeni on, ei niin, ollut ennen niin, jotenkin, että se on hassu. Kyllä keliakia niin, on varmaan silleen, oikein sairaus, mutta siis... Siis totta kai keliakia on oikein sairaus. Nyt on aika harvassa, jolleksi se toimii niin, sellainen erityisruokaa. Niin, niin keliakia ja laktoosintoleranssi, ne on olemassa olevia sairauksia, mutta hyvin... Väitän, että hyvin harvalla kuitenkaan niin niistä ihmistä, jotka on jonkun vitun PT tai muun saatanan YouTube-hörhön takia lopettanut leivän ja maidon syömisen, niin oikeasti on mitään ongelmia. Enemmänkin nehän saattaa kehossa vaan, niin kuin, sulla saattaa nimenomaan syntyä yliherkkyys, jossa ehdoin tahdoit vuoden syömättä vaikka jotain niin kuin viljatuotteita, niin kyllä sulla sitten varmasti matsa räjähtää, kun sä vedät sen yhden palan ruisleipää. Mä en tiedä, kun itsellä ei teikä ikinä ollut mitään ongelmia, semmoisia niin ruoka-aineherkkyyksiä. Niin, niin... Mulla on, mutta mä syön silti. Mä otan niin sen riskin ja hyväksyn sen, nyt mä vedän tämän kermajäätelön ja paskannan ja pieräskelän. Niin. Mutta se on niin kuin, hyväksyn sen. Ei se vittu, se on se hinta. Ei siihen kuole. Se on niin kuin, ennen ihmiset pieräskeli ja kävi paskalla. Niin. Se on vahtunut. Ei, se niin kuin... ei ole niin kuin elämää eikä edistymistä hidastanut senkään hirveästi, jos mä haluan vähän nauttia jatskiin. Se on jotenkin outoa, vaikka ihmiset pitää keksiä joku ihme dietti. Siis kun kehonrakentajat diettaa sen takia, että ne menee luonnottomaan rasvaprosenttiin kilpailujen ajaksi, jonka jälkeen ne palaa se lähtöpisteeseen. Se on se niiden dietti. Ihmisen ei kuulu tehdä mitään diettiä. Mä luulen, että niin ihmiset ottavat tuon diettaamisen kehonrakentajat, kun ne näkee ne alhaisessa rasvaprosentissa, miten sä meet tähän. No sinne tekee se dietti, mutta se on hetkellinen. Ihmiset tekee sit sitä hetkellistä jojoiludiettiä koko ajan, kun niiden täytyisi ymmärtää, että sun täytyy vaan vittu syödä terveellisesti ja luonnonmukaisesti. Jos et sä näe jotain kasvavaa ja elävää tuolla luonnossa, sun ei kuulu sitä syödä. Esimerkiksi pizza. Ei ole olemassa pizzapuuta. Älä vittu syö sitä satanan pizzaa tai hampurilaisia tai jäätelöä tai karkkeja. Jos sä vaan syöt luonnonmukaisesti, susta ei vittu tule läskiä. Ei vittu vaan tule. Ei vaan vittu tule. Jos sä syöt luonnonmukaisesti, se paska kertyy ihmisiin niistä huonoista tavoista. Ja ne haluaa päästä irti niistä, jonka takia korvataan hetkellinen aika jollain tällaisen saatanan villityksellä, mitä ketoosi tai mitä ikinä näitä aina tulee. Joo, ja sitten totta kai lääkkeillä mahdollisimman paljon. Hei vittu, pitäisi vähän rasvaa palaa, olisiko vähän sitä, olisiko vähän tätä, olisiko vähän efe, olisiko vähän klemppu. No mitä vittu, heittele noin saatana vittu valmislasset ja muut helvettit on ostoskärrystä ihan ensin. Niin kuin. No mut säkin vedät niitä, no mut mä vedänkin niitä, koska mä oon kuitenkin nyt vittu treenannut tässä jo jonkun aikaa ja tiedätkö, niin kuin teen sen valinnan, enkä mä oon vinkumassa sulta niitä vittu klemppuja, efejä, vittu. Tiedätkö, niin kuin, välillä niin kuin ihmiset, että jotenkin enemmän ja enemmän vaan tuntuu, niin kuin, että jotenkin se on vaan pahempaan suuntaan semmoinen oikopolkujen hakeminen. Ehkä mä niin kuin jotenkin nyt ollut, joutunut altistunut viime aikoina vähän vääristyneesti niin kuin tämmöisille omituisille kyselyille ja muille, tai ihmisten niin kuin semmoisen ihmeellisen asenteelle siihen painonhallintaan ja muuhun, mutta jotenkin musta tuntuu, että se on mennyt ihan niin kuin kummalliseksi. Et kun olette, että jossain kohtaa, kun tämä fitnessboomi tasaantuu, niin sitten ihmiset oppii sitten semmoiseen tasaisempaan ja järkevään syömiseen ja näin, niin jotenkin tuntuu vähän välillä, että paskan marjat päinvastoin. Joo, se on kyllä just tuntuu, että jengi, jotka nyt käy vaan salilla, perussalimarkku, niin sen pitää aina olla joko bulkilla tai sitten sen pitää olla dietillä. Että niin kuin, et sä tarvisella, ei sun tarvitse tehdä bulkkia diettiä, bulkkia diettiä, sä voit...
sä pärjäisit paljon paremmin, kun sä söisit normaalisti, kohtuudella. Yeah. Joka päivä tasaisesti. Sä saatat saada pikkusen painoa, tai se saattaa jossain vaiheessa vähän tippua. Mutta se, että tietoisesti niin kun pitää koko ajan olla jollain on-off-mode päällä, niin ei siinä ole mitään järkeä. Ja ainut, mikä niissä pitäisi olla ero, on se, että riisin määrä vaihtuu, eikä sitten se, että pizza ja paskasyönti loppuu, ja karkeiden jäätelön loppuu, ja nyt ollaan se nimenomaan, että jos sä diettaatkin oikein, niin ei sun tarvitse jättää sitä satunnaista pierujäätelöä, minkä henkkökin saanut vetävänsä. Niin. Koska jos sä vedät sen yhden puikon viikkoon, niin se ei sitä sun diettiä tule pilaamaan. Mutta se ongelma on se, että niin puikko pitää 120, niin pitää vittua ahmi yhdessä illassa niin paukuissa. Et se on se ihmisen ongelma. Ja ehkä niin se, mitä mä olen tykännyt tuossa niin Stan Everdingilla, tämä hauska ajatus, mä oon varmaan sitä ennenkin sattunut mainita. Mä tykkään siitä jotenkin, että miten se on kanssa semmoista niin kuin bulkkaamista, diettaamista vastaan silleen, että se on silloin tämä tämmöinen niin kuin ajatus siitä, että sinun täytyy niin kuin ounaa paino, joku paino. Sekin on kuitenkin coachannut paljon näitä voimamiehiä ja tämmöisiä, että jos ajatellaan, että haluat, niin kuin, olet 100 kiloa, niin haluat painaa 120 kiloa, niin ala syödä sitten niin kuin 120 kiloinen, ja sitten kun sä painat 120 kiloa, niin sitten sä pysyt ikään kuin siinä ja puoli vuotta, vuoden, ja jatkat sitä niin kuin treenaamista ja syömistä niin, että se kroppa myöskin ikään kuin sit niin sanotusti ounaa sen 120 kiloa. Että jos on niin kuin jokainen tietää, että jos on niin kuin bulkkaat itseäsi vaikka 10 kiloa puolesta tai vuodesta tai mistä tahansa, jos 10 kiloa painoa lisää ja lähdet dietille siitä, niin sulle ei jää niin kuin grammaakaan lihasta käteen, jossa niin kuin siinä hetkessä, kun se kroppa iskee sen tavoiteluvun, ja niin saman tien dietti paljon, sitten ei hevon vittuukaan. Se menee just tolle, että en mä tiedä, että ollenkaan varmaan mitään niin kuin tieteellistä perustetta, että se olisi tiedä. Noin, mutta niin kuin, mietti itse, mä söin itteni amiksessa ihan natuna, mätettiin vitusta ruokaa, ihan sama mitä se oli, 110 kiloseksi. Ja sitten se paino on, niin kuin, ja olin läski, niin. Läski 110 kiloa, ja nyt se on niin kuin, tässä vuosien mittaan, se on vaan niin kuin, pysynyt siellä, ei enää 110, reilu satanen, mutta se on niin kuin, tiivistynyt. Sitten pikkuhiljaa, että sä oot niin kuin, niin kuin sä sanoit, että sä oot ounannut sen 110 kiloa. Että se on niin kuin, se massa on muuttanut pikkuhiljaa muotoa siihen niin kuin oikeaan suuntaan. Jep. Mäkin olen nyt tässä pidemmän aikaa just silleen niin kuin syönyt hirveän niin kuin silleen vaistonvaraisesti, ja sitten mulla on hellakin rikki pari viikkoa, mä olen syönyt ulkona 3 kertaa päivässä. Tämmöistä, niin kuin, mutta silleen, kun nyt kun tästä just treenannut, niin mulla on painoa nyt 122 kiloa. Mä oon niin kuin painavin, mitä mä oon ikinä ollut, ja silti mulla on ihan hyvä olo, niin kuin mä koen, että mulla on, että mä olisin hirveän lihava tai puuskuttaa tai näin. Ei sun naama ainakaan turvaa. Niin, nimenomaan se, että mun naama on varmaan aika hyvä. Sen on pullaan poskissa, mutta semmoinen terve kuitenkin. Terve pyörä, jos on miehessä. Niin, silleen, että mäkin vaan silleen, että mä oon niinku mitenkään niinku pitkään aikaa miettinyt semmoista, niinku, että nyt mun pitää bulkkaa tai nyt mun pitää, niinku, tiedätkö, jotenkin. No totta kai mä oon nyt yrittänyt syödä silleen paljon, että mä saan sitä painoa painettua sinne 120 päälle ja pidettyä sen siellä, koska mulla, että aina jos mä vähänkin nyt ollut vähän, kesällä oli vähän, oltiin vähän radalla ja näin, niin se paino aika nopeasti lähtee tippuun siihen sitten, kun se syöminen ei niin paljon kiinnostakaan ja öisin ei ole tullut nukuttua ihan hirveästi, niin säkki tippuu, mutta sitten kun mä tiedän, että kun mä niinku treenaan ja syön ja nukun, niin 120 kiloa tulee aika nopeasti takaisin. Ja sitten vaan niinku pyritään painasta siinä ja treenaa kovaa ja pitää itse asiassa niinku, pitää hauskaa sen homman kanssa kuitenkin olla. Varsinkin tässä, kun ei tässä kukaan, tai siis minä tai Henkka varmaan, mihinkä kisoihin tässä nyt ollaan menossa ihan justiin, niin näin, helvettiä. Näin. Näyttää hyvältä ja se on silmät, just se. Päät kääntyyleen. Mutta kyllä se kyllä se tässä vaiheessa on niin kuin silleen päässyt vähän sellaiseen siunattuun asemaan, koska sä oot niin kuin itse, no mitähän tulee, 15 vuotta käynyt niin kuin salilla ilman isompia taukoja. Niin nyt kun siellä alkaa olla se niin kuin perusmassa, niin, se mihin sä oot niin kuin jämähtänyt, minkä sä oot ounannut, niin sä aika pitkälle ihan sama paljon sä syöt, sä pysyt siinä, sä et liho hirveästi, sä et myöskään laihu hirveästi, että sellaisella tosi pienellä effortilla sä pysyt niin kuin koko ajan sellaisessa hyvässä kondiksessa, että se ei niin kuin enää vaadi paljon, että sun keho on niinku tottunut siihen ja se on niinku, mutta se vaatii sen pitkän työn siihen alle, että sä pääset siihen. Totta kai. Ja semmoista niinku se tietynlainen, niinku mä oon peräänkuuttunut, että se bodausmunkki, semmoinen kunnon askeisin vaihekin on varmaan jokaisen läpikäytävä jossain kohtaa, että ihan vähän niinku kokeillakseen sitä, että kuinka pitkälle sitä omaa pääkoppansa ja kroppansa voi niin kuin venyttää, ja siitä, niin kuin mä sanoin, siitä oppii vitusti, ja suurin osa meistä oppii sen,
että tämä nyt ei ole mua varten, niin mä oon esimerkiksi oppinut, että se ei ole mua varten, mutta se on hauska, että mä oon tehnyt sen, jolloin mä tavallaan vähän voin edes pilkahduksenomaisesti ymmärtää sitä, että kun joku ihminen tekee sitä vaikka silleen niin kuin vakavasti harrastuksekseen tai oikeasti jopa niin kuin ammatikseen. Kyllä, kyllä. Ja mä näen, että se on välttämätön osa sitä, että sä joskus pääset edes tällaiseen pisteeseen, missä me nyt ollaan, koska siinä sä opit sen itsekurin ja sen säännöllisyyden ja sen pitkäjänteisyyden. Sen, että sä teet päivästä toiseen niitä asioita, vaikka sua ei huvita, ja sä toistat sitä ja toistat, koska ne, kellä ei ole sitä itsekuria, niin kyllä ne tippuu sitten siinä vaiheessa pois, eikä ne ikinä pääse niin pitkälle. Niin kyllä se sellainen munkkeiluvaihe, ei se enää kiinnosta, enää jaksaisi yhtään mennä 3 tunnin välein riisikanakipolle ja sacrificea kaikki muu elämä pois sen eholle, että vittu huomenna on jalkareeni, niin ei. Mutta se oli tärkeä vaihe. Nykyään osaa niin kuin parempi balanssi ja osaa handlaa kaikki nämä alueet silleen. Nauttii reenaamisesta, nauttii elämästä, nauttii syömisestä ja silti mikään ei niin kuin oikeastaan syö toisiaan pois. Ja siitä just jäänyt sekin, että jos on vähän, että on jotain pientä kesäfestivaalia, että 5 päivää vittu ihan tietysti katollaan, niin sitten se alkaa taas kuitenkin kolkuttaa. No kyllä pitäisi pitää taas tehdä jotain. Ja se semmoinen kurin, se semmoinen tietynlainen myöskin semmoinen mindsetti siihen, että se myöskin, että se työ siellä myöskin on tärkeää, niin sä pääset sinne. Mä näin niin monia tyyppejä, että ne puhuu sitten salille menemisestä niin 3-4 kuukautta. Että joo, nyt kyllä tämän viikonlopun jälkeen salille, eikä ne sinne mene, mutta itse sinne kuitenkaan sitä eksyy, niin sitten kuitenkin aika suht äkkiä, niin se ehkä luo sen eron siinä. Mutta niin tässä jäsenkin se, että kun mäkin 46 on jo, niin ei tässä enää voi niin kuin silleen liiankaan niin kuin letkeästi surffailla menemään niin kuin ajattelematta, että kyllä nuorena poikana pärjäs, mutta nyt sentään niin kuin on se, että vähän tulee ehkä järkeä päähän, en tiedä. Kyllä mä itse mietin taas sitä, kun sanoitte, että on kiva vaan vähän reenalla. Niin mullakin on ollut niitä vaiheita elämässä, kun mä en ole tehnyt niin täysin keurakennus, mutta nythän mulla on taas se täysönkä päällä, niin on se niin kuin tämä syöminen, paljon mulla menee energiaa, treeni. Jos mä tein jalkareen, niin mun loppupäivä oli siinä. Joo. Mulla ei mulla mitään tehtävää sen jälkeen. Mä makaan ja palaudun ja kyllä se aika iso kuitio. Toikaan vaihe ei ole paha, jos sä oikeasti haluut sitä, koska sä saat nyt sen energian tosta. Niin. Ja sä saat sen energian siitä sun tavoitteesta, siitä sun intohimosta. Kyllä. Niin silloin, kun itsekin paino ne vitun podauslasit silmillä ja kanariisikippo kädessä, kun se oli se koko elämä, se oli se juttu, mitä halusi. Mietti vittu, että mä oon tuolla Kolemanina, mistä roolaavalla pullistelee, ja veti vittu, katso YouTubesta jotain salimotivaatiopätkiä päivät pitkät ja vittu podas, niin se oli se juttu. Se ei harmita, kun sä oot niin satasen mukaan siinä. Ja se on niin muista, niin Timonkin tapauksessa ehkä, että sulla on niin muutenkin semmoisia tietynlaisia niin ominaisuuksia niin fyysisiä ja henkisiä ominaisuuksia, jotka niin tekeekin susta niin hyvän kehonrakentajan, että se olisi myöskin vähän niin hukkaa heitettyä talenttia, jossa et sä niin myöskin painaistaa sitä latua niin eteenpäin pidemmälle kuin moni niin vaikka niin minä tai Henkka. Että se on totta kai niin ihan erilainen lähtökohtakin sulla. Niin, ja mulla on toki se, että mä en nyt leikin mitään vitun Liver Kingia tässä, mutta mä ajattelen sen, että mä syön ja mä teen näitä juttuja, mä kuvan mun reenit ja mä laitan ne, ei jengi oikeasti tykkää katsoa sitä, mä reenaan. Niin se on jo sillä, että okei, no mä oon siltä pisteestä tässä hommassa, että jengi niin kuin stoppaa niiden elämän, ne haluaa katsoa mun sarjoja. Ja mä motivoin ihmisiä, ja se on kuullut mun työhön. Ja kun ihmiset motivoituu, niin ne ostaa mun palvelut myöskin. Että siinä mielessä mä mietin myös sitä, että se on vähän niin kuin mun työ näyttää sitä mallia ja esimerkkejä, mitä tätä keho voi muokkaa ja muuttaa, niin kuin, että siinä on toki se intohimo myöskin, mutta mä ajattelen sen rankkoina päivinä, mä ajattelen, että tämä on mun vittu työ, ja jos mä sanon, että älkää pillu, niin en mä itse voi olla silloin pillu, että täytyy vaan tehdä niin. Koska mullahan on vähän semmoinen, sen mä sanon kaikille, vittu läskit, ootte ihan perseestä, vittu, ootte. Niin mä vähän niin oikein, niin kuin, vähän samalla tavalla, miten Liver Kingi, musta ottaa sen niin kuin ihmisiä tavallaan, ja sitten sanoo, että ootte vitun, non-primal, sub-primal, or mitä se onkaan, mitä hän sanoo. Ja mä aina sanon, että vittu, te olette läskeä tuollaisia satana estrogenin kasoja. Mitä vittu te teette? Mähän teen sama juttu tavallaan, mutta se on vähän semmoista niin omalla tavalla vitsiä, omalla tavalla ihan mulla on hyvä järkikin siinä päässä, ja sitten se tuo aika paljon positiivista. Joku nyt vetää herneen nenää, mutta
you know, että sä voi kuunnella mua ilman, että joku vetää herneen nenää. Niin, se on viihde. Se on, siinä on, kun se on niin kuin, tavallaan siinä yleensäkin parastahan, yleensäkin tuommoinen sisältö ja tuommoinen messakin on silloin, kun siinä yhdistyy tietynlainen viihteellisyys, pieni semmoinen yliampuvuus, kärjistävyys, mutta että siellä on sitten joku pointti niin kuin pohjalla ja alla, että siellä on jonkunlainen ihan positiivinen message, ainakin niille ihmisille, joille se on tarkoitettu, niin kyllä, se kyllä. Mitään vittu, vähän laskee pitäkin hankkua. Miten vittu siellä Suomessa oikein tapahtuu? Mä en ole hirveästi lukenut uutisia, mutta niin kuin... Miten... Täällä maksetaan sähkölaskuja. Niin, sitä mä välin. Mä en ole avannut kirjeitä kahteen kuukauden. Vittu, just tuli Fortumilta lappu, että seuraavalla kuukaudella tammikuusta minne maaliskuuhun on mitä 47 jotain senttiä kilowattitunti. Tietää, miksi on töissä. Saa piettyä telkkarin päälle. Jaksaa taas painaa vähän vittu. Podcasteja vittu maailmalla. Mietitään, näistäkin tulee aika kalliit tuolla sähkön hinnalla tällä, että sulla on tietokone päällä ja valot päällä. Niin, niin. Näin on. Niin, sen takia mä istunkin täällä, että tulee vain yksi kynttilä palaa tuolla takana. Mun pitää hankkia teille joku vitu lähettä powerbankkeja täältä tai jotain. Oletteko sä seurannut Mr. Olympiaa yhtään, kuinka paljon, ketä siellä on tulossa, koska siellä on tänä vuonna tulossa? Nyt on, niin, joo, siis Mä oon vähän katsellut Instagramista, että siellä on, niin kuin, moneen vuoteen se ei ole kiinnostanut oikein hirveästi. Ehkä on katsonut tulokset, että okei, miten kävi, mutta tänä vuonna siellä on oikeasti niin kuin, vähän jopa seurailu, että jotenkin uusia nimiä ja sitten niin kuin, tällaisia jengi on ihan kauheassa kunnossa. Ihan jäänyt. On. Okei, okay. Otetaan top 6 veikkaukset, eli joku molempiin pitää sanoa top 6. Nyt on kyllä niin paljon, siellä on niin paljon tämmöistä. Tämä ei ole järjestyksessä, mutta täältä tulee 6. Okei, eikö sun pitää sanoa järjestyksessä, kun voit järjestys. No ootas nyt. 1, 2. Ehkä Rami on 1. Okei, Remi. Lundsvordi 2. Oikeesti? Lundsvordi 2. Rekki, se on ihan vitun kova. Ootas nyt. Kukahan olisi 3? Mä luulen, että se ei ole kerran saanut tarpeeksi massaa se Derekki. Se on niin tulee... lyhyt. Se on kuitenkin... Se on lyhyt, mutta se on vitun kova malli. Derek ja Hani vierekkään tulee olla siisti, kun ne on molemmat lyhkäsi. Toinen superpyörä, toinen superkireä. Se on tosi siistiä, tulee nähdä. Voi ehkä olla 3. Bonac yllärinä. Sitä mä en ole seuraa, mutta se voi olla. Laitaanko mä Bonacin 3. sulle? Sitten, no Kriso on 5. Ja Iaini on 4. Valie. Okei, onko Kriso 5 vai? Joo. Entäs 6? Ootas nyt vittu, ketä sinne nyt vielä menee? Onko Chopani avoimessa vai Hadi? On, se on yleisessä. No vittu, heitä se sinne sitten. 6. Joo. Haluatko sä vaihtaa järjestystä? Mikä se oli? No sä aloitat Hadin 6. Ootas nyt. Se oli viime vuonna 100-prosenttisessa kunnossa. Se oli kyllä. Laita se 3. Ja sit Bonacki 4. Ian ja Krison 6. Okei. Okay. Joo. Ootas, mä etin tota... Okei. Okay. Renne kattoo nyt äkkiä, että vittu. Ei, kun mä, mä muistan, siis se yksi hebeli, vittu kun mä muistan nimeä, mutta mä muistan, että tietysti keskustelussa, missä... henkilöistä puhuttiin, siis tämmöinen amerikkalainen, en nyt puhu tuosta tästä Nick Walker, joka sekin on ihan karmeen näköinen äijä, mutta siis tämä tämmöinen, mikäs piru se on, kuota nyt kun mä noppaan löydän sen. No oli vittukaan, oli, en mä muista nyt. Kyllä mä sanoin, että Rami voittaa toistamiseen. Ja sitten, jos se Hadi Chupan on kunnossa, niin en minä mitään syytä, miksi se voisi olla jopa 2. Okei, mä laitan Hadi 2 sulle. Mennään sillä. Sitten niin mun mielestä tässä nyt vähän niin kuin, mä olen ymmärtänyt, Brandon Carrick on kanssa ilmeisesti aika kondiksissa, vaikkakin sillä ne jalat edelleenkin on se ongelmakohta, niin kuitenkin mä näkisin, että
esimerkiksi verrattuna vaikka tuohon Bonakkiin, niin sillä on kuitenkin se etu, että sillä on se semmoinen klassisempi linja, ja onhan se nyt nähty tässä, niin kuin, että tuossa avoimessakin haetaan vähän sitä, esimerkiksi niin kuin, musta Bonakko on vähän liian paksu keskeltä. Sen paksuus vie sitä X-muotoa pois. Mä pistän kontroversiaalista. Mä pistän Brandon Carrin kakkoseksi ja Hadi Chupanin kolmoseksi. Ihan vaan sen takia, että ne ei poliittisistakaan syystä voi antaa niinku kahdelle lähi-idän jätkälle niinku kärkisijoja. Siinä on pakko sanoa jenkki väliin. Joo, näin mennään. Ja sitten, no Ian Valiera, aivan vitun sairaan näköinen, kyllä. Mutta ketä siellä on sitten niinku näitä vanhoja? Siellä on Hunter, siellä on Nick Walker, ja sitten siellä on, jos mietit kolmea samanlaista, se on Walker, Hunter ja sitten Ian. Nehän on tosi samanlaisia. Ja sitten on se yksi neljäs semmoinen jenkki vielä, semmoinen se mukava nice white boy, semmoinen vitunmoinen kölli sekin. Mikähän vittu sen nimi nyt on? Mailantti vai? Häh? Ei, se on kanadalainen, se ei ole todellakaan niissä massoissa. Ei ole. No joo, kyllä mä heitän sen sen Valjeeren sen neloseksi. Ja mä niinku sen Kriskon ihan tähden lentoon vielä uskon tänä vuonna. Jep, ei tänä vuonna. Ne mopottaa sitä vielä. Jep. Tuon yhden vuoden. Ja sitten Walker ehkä voisi olla vitonen. Ja sitten onko menossa olympiaan tämä Hollingshead, tämä britti? Jos se tunkisi kutoseen, se olisi upea ylläri. Se olisi kyllä sellainen, kenen haluaisi voittava, mutta ei tiedä, onko oikeasti paukkuja siihen. Se on niin kuin ei niin, mutta kutoseen. Mä laitan sen kutoseksi. Okay. Eli kuka oli vitonen? Anteeksi, mun meni ohi. Walker. Mutta on kyllä paha. Siellä on niin monta hyvää, että nyt on tosi vaikea sanoa mitään. Ei vittu, mikä oli kutonen? Vittu, mä vedin liian isot bongihitit äsken. Mikä se kutonen oli? Kutonen oli sitten Hollingshead. Hollingshead, niin oli. James, kun se on jo James ja Messi. Okei, mun pitää vielä sanoa, koska mä en ole kirjoittanut ylös. Me otettiin Tuomas Takalokki otti. Kutosen. Mä sanon, että vitsi... Ketäs Tuomaksella oli? Se on Tuomaksen kutonen. Se on se Tuomaksen kutonen. Niin sä haluat kopioida sen vai? Ei, kun mä haluan kuulla sen vaan nyt, kun mä sanon omani. Reimi voittaa Kari kakkosena. Sitten siellä oli Clarida kolmosena, mihin mä... Se on Clarida, siis se kaksiskakkosen pikku. Sellainen. Joo, sä laittoi Clarida, Hadi ja Derek, eikä kaikki noin kolme lyhyttä. Derek Lunsford, niin, joo. Ja sitten Walker oli kutosena. Joo. Mutta se laittoi noin ihme puutarhat on tuonne E2. Jep. Mä laitoin kanssa Derekin, se on ihan sairaan näköinen. On se Derek Lunsford, kyllä mä mietin. Silloin se malli. Okei, sen Hauiksen huippu ei ole hyvä, mutta mitään muuta heikkoutta sillä ei ole. Mä en halua, että Rami voittaa. Niin just tämä on muuten sairasäijä. Just tätä mä mietin, just tätä mä hain. No vittu, mä en muuta sitä enää, mutta tämä on kyllä älytön. Siis tämä on tuleva Mr. Olympia ihan varmasti. Niin, jonain päivänä, aivan varmasti. Jos ei nyt vielä, niin aivan varmasti joku päivä tässä niin lähivuosina. Ketä niitä isoimpia massamonstereita on? Joku massamonsteri voittaa, mutta ei vittu Reimi. No Bonakki varmaan on semmoinen Tanakin, vaikka se ei pitkä olekaan, mutta kun se vyötärö... Bradley Curryn jalat kyllä laitaa niin pahasti, että se ei kyllä... Ei, mä laitan Kurrun ykköseksi. Oi, joo. Ei huono. Eikö sillä ollut yksi? Yksi, sillä on yksi. Reimi kakkonen. Joo. Hadi. Kolmonen. Vittu. Mun pitää katsoa, mitä muut on sanonut. Mä alan vaan koneen muilta. Mä en usko, että Derek on hyvä, mutta se ei tuolle niin kuin ei vielä. Se tulee tosi tappala. Niin
silloin se jotenkin se sen malli nyt niinku mitä se on näyttänyt ja mitä nyt se vyötärö, se näyttää niin vitun sairaalta, että sen jätkän on pakko reikkaa kärkeen. Ja... Mä laitan Valkkeri kakkoseksi. Oho, oho, jumala. Valkkeri kakkonen, Reimi kolmonen, oho. Hadi nelonen. Ja sit siellä on mitäs? Niin on mitäs? Me Bonakki kutonen. No, Bonakki mukaan. Ja tota, sit mä laitan Hunteri vitoseksi. Oho, okei. Okay. Aika hyvä. Aika hyvä. Aika hyvä, vähän erilaisia. Vähän joo, tämä oli kyllä ehkä erilaisia, mutta joo. No, mutta se Hunterikin on, sekin on kyllä aika vitu sairaan näköinen hemmeli. Eikö näillä, no, kaikilla, se... kaikilla on kuitenkin pro-kisavoitot ja tälleen, niin kuin, että, no totta kai niillä on pro-kisavoitot, mutta on olympiasovissa, mutta kuitenkin, että semmoisia niin ihan niin kuin hyviäkin line-appeja on ollut, niin kuin, että ei ole mitään. Mä väitän, että Hunterikin tarvii vielä sen pari vuotta, että siitä tulee sellainen wow. Niitä se efekti on nyt, mutta sitten kun se lyönään tuonne tuommoisten niinku pikraamien ja tämmöistä, jolloin sitä niinku vitunmoista lihaskypsyyttäkin rupeaa olemaan pikkuhiljaa. Se on vähän tylsä näköinen. Sama Ramiskin oli, että se on lihaskypsynyt vasta niinku viimeisen niinku just niinku parin vuoden aikana ehkä enemmän. Niin ehkä se on just näillä tämmöisen nuoremmilla nousijoilla, niin se tietynlainen semmoinen kivisyys, kun taas sitten jos sehän Hadi Chupanski, joka on mitään äijä, joku 100-vuotias vittu, niin vaan se raan näköistä, niin kuin se lihas, kun se vetää sen kuin mousti, niin vittu, kun se on niin kuin betonista louhittua. Niin siis se Hadi Chupan, se oli niin kuin mun mielestä viime vuonna 100%. Että se, jos miettii, niin, kuin, niin Reimi oli varmaan 97, Kari oli varmaan 97, niitä 95, mutta Hadi oli 100%. Mutta vaikka se on 100%, niin se tulee häviämään noille pidemmille tyypeille. Niin kuin, se on se ongelma siinä. Jep. Kyllä se vaan, että sä näytät, sit kun siinä on pitempiä ja viereskellä ne massat, niin sä vaan näytät sellaiset kääpiöt siinä. Siis, tämä sama, kun mä tapasin ison Aaron ekan kerran, mä tapasin itse Henkan luona, ja silloin kolitsi päällä, mutta kun se oli niin vitun iso, pitkä niin kun, ja hartialinja, niin mä katsoin, että mulla tuli ihan vitun pieni olo. Mä olin se, niin kun, että ei vittu, toi on iso. Ja mä olin varmaan lihaksikkaampi kyllä kuin Aaro, mutta se oli vaan sitten, että kun on iso ruumissa, ja teet sä iso ihminen, niin siinä tulee heti lyhyemmällä ihmisellä sellainen, että okei. Niin kun, että... Sehän on jossain, niin kun ajattelee Dennis Wolfissakin huiman näköistä. Dennis Wolf on 179 vai 180 senttiä korkeita. Just niinku riippuen niinku mittaamisesta vaan mukaan, mutta et niinku, niin silti katsot niinku kuviin sen kisoista, niin se on aina semmoinen niinku päätä pidempi niinku keskimääräisesti niinku muita kilpailuja siinä line-upissa, se näyttää aivan vitu älyttömän kokoiselta aina. Siellä on joku hurjassa hartiallinen muutenkin, kun se teki se leveä siellä edessä. Mutta se on nykyäänkin, nythän se on tietysti hoikistunut paljon, mutta se on tosi semmoinen niinku, kuitenkin niinku hyvässä kunnossa, terveen olonen ja semmoinen, niinku, vähän tulee joku, ehkä just joku kutletti mieleen, niin kuin, silloin se on niin kuin aika chilli meininki, nykyään siellä Vegasissakin kai jotain omaa tiliä pyörittää. Joo, joku ulkosali, ihan hauska näköinen mesta. Mites tälle Röllille on käynyt, kun se näyttää, kun olisi ilmapallossa laskettu paineet pihalle? Sehän eläköity. Ai, sekin lopetti. Se oli täällä Brassissa. Tuli tänne, itse tännehän se on vissiin vieläkin tällä hetkellä leikkauksessa. Niin, mutta se kävi täällä aikaisemmin. Se kävi mun mielestä, sitten se kävi jossain poissa, niin kun kävi kattoo varaleikkaukset valmiiksi muut, ja sitten se kävi, tuli tänne treenaalle näitä brassikilpailijoita. Mä oon aika hyvin perillä, mä oon itse asiassa enemmän perillä Brasilian kerrokennuskenestä kuin Suomen. Täällä on paljon siistiä. Mitä sieltä leikattiin siis? No sitä mä itse tiedän, mitä sieltä. Olkapäivässä. Niin varmaan joo. Niin mä käsin. Mutta sekin, niinku, jos on niinku, Rolly Winklarkaan, niinku, niin sekin pitää pakka, sekin rupeaa olemaan niinku, kohtalaisen aikuinen mies noin niinku, kehorakennusuran näkökulmasta. Et sekään ei ikinä kyllä saavuttanut sitä semmoista jotenkin sitä potentiaalia, mitä siinä fysiikassa on semmoisesti nähtävissä ja mitä siihen koko niinku, ihmiseen, sen niinku, mahdollisuuksiin ja siihen ehkä niinku, myöskin tämmöiseen, jos sanotaan tämmöiseen viihdearvopersonaan niinku, asetettiin. Että se ei jotenkin ikinä niinku, ihan sitten niin sanotusti onnistunut niinku, toimittamaan. No ei ihan sata. Kunnat oli aina vähän vajaa tai oli vittu vyötärölevistä tai muutenkin sitten silleen. Tiedätkö, kyllä siitä tulee mieleen sellainen kemikaalisonni, tiedätkö, se mitä niin. Jokainen mies haluaa kumminkin katsoa, se Rolly Winkler on sen takia, minkä takia me mennään sen kisoihin, ei se, niin. Me tiedät, että se voita, mutta me mennään katsoa nyt sen, katso sen kättä, tiedätkö, katso sen ohjentaja, että silloin on se, niin kuin se
friikki luukki. Mutta jos kun on niistä friikeistä, kun puhutaan siitä, sitten mennään kyllä, sitten mennään tähän näihin, tämä satana Texasin mies, tämä, no, tumo aivot, en muista kenenkään nimi enää, siis. Branch. Branchi, niin kuin, Branchikin oli niin kuin tavallaan, Branchi oli mikä maailman kauneimman mallinen, mutta kun se oli kuitenkin silleen vitu kunnossa, niin se oli niin kuin, se oli se semmoinen niin kuin friikki ja friikki tietyllä tavalla, niin kuin, Branchi niinku se äijä niinku otti aika vitunmoiset tulokset ja vitun se, sanotaanko sen payoffi mitä se onnistui ottaa niinku tosta hommasta suhteessa siihen mitä ajattelee niinku silleen, jos arvioidaan sen semmoista geneettistä niinku potentiaalia, missä se oli hyvä, missä se ei ollut hyvä, mitkä oli sen vahvuudet, mitkä oli sen heikkoudet, niin kyllä se aika hyvän elämän ikään kuin otti sitten fikkaa niinku kehonrakennuksesta. Niin mun mielestä siinä on jotain niin kuin helvetin hienoa. Sehän teki vissiin aika hyvin bisneksen kanssa veivassa. Juu, niin teki. Gaspinkaan on ollut jotkut sopparit ainakin. Joo. Mitä? Gaspinkaan ainakin. Juu, kyllä. Sopparia. Muutenkin. Juu. Sillä oli just se myi sen asenteen. Yes, nimenomaan. Just näin. Justiin kuin se Liver King. Johnny Jacksonin kanssa vittu hirveätä räpimistä salille ja ilmeisesti ne ei treenannut ikinä silleen muulla kuin silloin, kun kamerat oli paikalla. Niin. Niin en tiedä, tosta mä en ole varma, mutta... Samaan kautta eihän Ronnie Colemankään ollut sitä 1000 kilo jalkaprassia kokeillut ikinä ennen kuin kamera oli paikalla. Niin, on se kovaa, mutta siis niin kuin, ja saman mitä ne oli se kyykyt. Mutta siis se, miten Brands treenasi, niin sehän treenasi kovaa. Et se ei osannut treenata oikein, vaan se vaan treenasi kovempaa kuin muut. Ja sen takia se pääsi siihen. Et siinä taas mietitään se, että se kuka oikeasti treenaa oikeasti kovaa, niin se ei välttämättä fiksuin tyyli, mutta sitten taas kuinka tärkeä rooli oikeasti, oikein treenaaminen on tässä lajissa, niin ei kauhean suuri. Tästä tällainen sivujuonne ammattilaisen silmin, niin päästään siihen, että ei ole oikeaa tapaa reenata. Niin kuin oikeasti, ihan oikeaa. Että se, että lihas, mikä tämä on vittu, mind muscle kontrolli tai muuta, niin ei ole yhtä oikeaa tapaa. Siitä voi jo mä sanon, että oikea tapa on anatomisesti. Eli jos reenat hauiksia, niin sä teet kynnärivelle fleksio, etkä mitään olkanivelen... Flexio, tiedätkö? Mut otas nopea tällainen ajatus. Sä katot Branchia, niin. Miten sä oot treenannut. Voit sä mennä sanoa silleen, että sä oot treenannut väärin. Ja että jos sä oisit treenannut näin toisin, sä oisit päässyt pitemmälle. Ei voi. Samaan aikaan, jos mä yrittäisin treenata niin kuin Branchia, niin mä olisin varmaan menisin keskeltä kahtiin kahdessa päivässä. Ja niin kuin, että... Välilevypullistumat. Niin. Mutta se juttu on silleen, että meidän keho adaptoituu siihen, mitä se tekee. Se on ihan sama. Jos sä oot koko ikässä ryskännyt, niin sun nivelet, sun jänteet, lihakset, ne on kaikki adaptoitun siihen. Jos miettii minä, joka en ole 10 vuoteen oikeastaan juossut, ajattelin tänä kevään, niin kuin nyt menneen kevään kokeilla, kävin kerran lenkillä, saman tien rävähti jalkapohjasta kalvojanne. Ei saa. Mun kudokset ei ole tottunut siihen. Ne tottuu. Jos mä olisin juossut 10 vuotta, se ei olisi mikään ongelma, mutta kun mä oon 10 vuotta totuttanut mun kudoksiin siihen, että mä teen vaan hidasta tällaista kehonrakennustyylistä treeniä salilla. Mun keho se ei ole räjähtävyyttä, mun jänteessä ei ole ominaisuuksia, mitkä niinku pystyisi ottaa vastaan nopeita liikettä, hyppyi, sprinttei, juoksui. Ne ei ole tottunut siihen. Sen takia kävi tollainen homma, minkä mä niinku tiedostan, että on ihan mahdollista, kun mä lähden tekemään sitä. Sitä on, mitä mä teen työkseni, niin mä neuvon ihmisiä, miten niiden pitäisi liikkua ja pitäisi alkaa liikkua. Ja ehkä niin kuin myöskin huomaa, että myöskin se, että miten eri ihmisissä myöskin on sitä, että miten erilaiset treenityylit sopii niin kuin saman kehon eri lihasryhmille, että esimerkiksi itse on saanut niin kuin, kuitenkin niin kuin selkeän kehitys parhaiten semmoisella suht niin kuin, maltillisella kuormalla ja vähän sillä isommalla toistoalueella, kun taas sit niinku rinnalle mullekin on niinku tuonut tulosta sit semmoinen selkeästi niinku kovemmat niinku kuormat ja enemmän niinku sinne semmoiseen oikeasti niinku vertaperseeseen tyyppisiin sarjoihin meneminen, että se niinku eri ihmisten, niinku eri lihasryhmätkin reagoi niinku erilaiseen tyyliin pelkästään yhden ihmisen sisällä, niin semmoinen just tämmöinen niinku fanaattinen ajatus, että pitää aina treenaa vitu kovaa tai sitten, että aina pitää pumppaa vaan tuntumaan, sehän on niinku se on absurdi ajatus, että mikään tollainen niin olisi absoluuttinen totuus kaikille kaikille ihmisille, kaikille kehotyypeille tai edes yhden ihmisen niin eri lihasryhmien kesken. Niin
Mutta tiedätkö sä minkä takia? Koska se, mitä Henkka sanoi, on täysin totta. Ei ole olemassa oikea tapaa. Ja se ei toimi silleen, että Brands Warren aikaisemmin treenaa kevyemmin. Mutta vittu, sitten tuolla periaatteessa tuolla ajatusmallilla kaikki on aina väärissä. Kukaan ei oikeasti tiedä yhtään mistään mitään. Eli me ei voida sanoa, mikä on oikein, mikä on väärin. Me ei voida sanoa sitä, jonka takia sitten, kun me yritetään vaikka markkinoida jotain asiaa, niin miten sä voit valmentaa, jos tuolla periaatteella saa niinku mietit, että en mä tiedä mitään, kaikki voi toimia kuitenkin. Mutta siinä se vitsi onkin, minkä takia niin kun, se ei ole kelleen se yksi ainoa totuus, että näin pitää tehdä. Niin. Että sä niin kun keksit sit pyörää uudestaan ja uudestaan siksi, että sä saat myytyä sen. Ja kyllähän me puhutaan lihaskasvun tietyt mekanismit, just niin kuin sanoit, siitä hauiskääntö on just se niin kuin hauiskääntöjä ja vittu kyykkyjä, ne on sellaiset tietyt lihasharjoittelun mekanismithan kyllä pitää paikkansa kaikilla, mutta siitä kun mennään eteenpäin, niin aika nopeasti tullaan semmoiseen aikamoiseen niin kuin varianttien viidakkoon, ja mun mielestä hyvässä coachaamisessa idea on se, että sä pystyt myöskin niin kuin katsomaan sitä niin kuin sun harjoittelukappaletta, eli asiakasta tai harjoitettavaa tai ihmistä, jota sinut auttaa. Tämä nyt selvästikään tämä tapa, mitä mä oon nyt vaikka tottunut tekemään hauiskäännön tälleen tietyllä tavalla ja pikku tänne supinaatio tänne, että se ei niinku vaikka ymmärrä sitä. Niin silloin sun pitää niinku miettiä tietysti omaa pedagogista lähestymistä siihen uudestaan, että miten sä selittää sitä asiaa, ja B, meneekö tämä sille ihmiselle yhtään, että niinku aktivoituuko se lihas yhtään samalla tavalla kuin se mulla aktivoituu, kun mä teen sitä. Että pitäisikö tässä niinku hakea jotain erilaista niinku lähestymistapaa, toteutustapaa siihen, niinku, että niin, se on sepä se. Kun ei kukaan vittu tiedä mistään mitään, niin ei tässä oikein mitään uskalla vittu myydäkään. Niin. Ei siis mitenkään. Ostakaa silti, jos jonkun ohjelman nostaa, ostakaa kuitenkin Timon ohjelma. Mutta siis toi on ihan totta, toi on ihan totta. Siis jos sä meet tuohon ajatusmalliin, niin se on vitun syvä pyörä, joka vaan, niin se loppupeleissä tuolla ajatusmallilla sä et tiedä mitään, joten sen takia, jos sä haluat tehdä tavallaan jotain tämän kaltaista asiaa, ei pelkästään treenaminen, mutta tämä toimii aika monen muunkin aspektielämässä, sun täytyy vaan niin kuin ajatella Liver Kingin tyylisesti, että te ootte vitu subprimal ja me ollaan primal, tää on nyt se oikea tapa, te ootte vitu estrogeenipussa ja mä oon vitu testo, mä haluan olla testo, te voitte olla estrogeenipussa, mutta mä haluan tää, niin se teidän täytyy vaan jollain tapaa leikkaa se lohko ja se teidän ja päättää, niin. Että näitä tehdään. Juu, kyllä. Mutta kyllä sitten niinku nykypäivän tuossa tehdään oikeastaan aika paljon ihan tieteellistä tutkimusta, ihan jo niinku lihaskasvusta ja niinku hypertrofia harjoittelusta. Jep. Brad Schoenfeldi esimerkiksi, siltä tulee monta kertaa vuodessa tutkimusta. Ja niissä on niinku vertailtu vaikka, että onko tehokkaampaa tehdä pakkotoistoja kuin ihan vaan niinku normi suoriin sarjoihin. Paljon tällaisia niinku tutkimuksia, mistä sitten tulee niinku tuloksia puoleen ja vastaan, ja niin, sitä kannattaa kyllä seurata, että jos haluaa niin kuin itseään johonkin pohjaa, niin ehkä se on sitten tollainen ihan tieteellinen tutkimus, mihin omasta mielestä kannattaa pohjaa, varsinkin koska silloin se ei vielä tee ihan noviseille, että silloin monesti nämä, kellä sä teet tätä tutkimusta, niin ne on sellaisia, kellä on jo taustaa hypertrofia harjoittelusta. Mutta Henkka, tässä taas mennään siihen, että mihin tutkimustulokseen sä pystyt luottamaan. Kato, sanotaan nyt näin, että sun täytyy selvittää, että onko tehokkaampaa tehdä pakkotoistolla vai suoria sarjoja. Sun täytyy tehdä suoria sarjoja 6 kuukautta, syödä grammalleen saman määrä ruokaa, grammalleen saman määrä suolaa, grammalleen olla täysin samoissa stressihormonitiloissa, nukkua sama määrä, ja sitten sä teet sen toisen pakkotoistolla ja vertaidit tuloksia. Mutta kun elämä variaatioituu, siellä on niin paljon lihaskasvun vaikuttavia tekijöitä, niin sä et voi ikinä tutkia tätä. Tekikö se intensiivisesti vai oliko se vähän pumppas menemään? Joo, Timo. Mutta nämä tällaiset, sitten kun on niinku oikeasti hyvin tehty tutkimus, niin siellä lasketaan nämä tällaiset virhemahdollisuudet, eli mitkä voi vääristää tutkimustulosta. Ja sitten eihän niistä mikään ole niinku yleensä absoluuttinen totuus. Niin, kyllä. Se, että jos sul, niinku, joissain tutkimuksissa katsotaan, että siinä on niin iso näyttö, että se voi laskea luotettavaksi, mutta se tarvii sen, että sulla on vitun iso otanta. Joo. Sulla on paljon ihmisiä. Ja sitten niistä tehdään keskiarvo, missä sinne mahtuu näitä, jotka ei ole tehnyt kunnolla. Sinne mahtuu näitä, jotka ei ole nukkunut kunnolla. Sinne mahtuu näitä, kellä se homma jäi kesken. Sinne on laskettu joku tietty niin kuin
määrä sitä, että miten ihmiset ei osaa arvioida sitä, että tekeekö ne nyt oikeasti ihan loppuun vai eikö ne tee. Niin ne on niin kuin, jos on hyvin tehty tutkimus, niin nämä on niin kuin laskettu ja koitettu summaa. Ja sitten sieltä annetaan se vastaus vielä silti yleensä silleen, että sitä ei ilmoiteta absoluuttisena totuutena. Niin. Vaan se ilmoitetaan silleen, että tällaisella ja tällaisella määrällä, tällaisilla spekseillä ja niin kuin, variansseilla siinä setupissa saatiin tällaisia tuloksia, mitkä näyttäisi, että se yleensä on näin. Niin, suuntaan antava. Niin, että sellaisia niin kuin, ja se on siis siellä on, mutta siellä on hyviä, niin kuin, kannattaa oikeasti perehtyä, jos se mikä kiinnostaa. Mikä se kaverin nimi oli? Brad Schoenfeld. Eli Schoenfeld, miten se on? Just tämmöistä tieteellistä tutkimusta, kun on, just on ne työkalut, joilla se tavallaan pystytään sitä, niin kuin, just sitä hajontaa niin kuin kaventaa tai silleen niin kuin poistaa sitä. Ja sitten ehkä niin kuin muutenkin tuommoinen joku tutkimus tulos, niin jos ei muuta, niin se ehkä voi suhtaa semmoinen, että okei, tämmöinen, niin, okei, tässä on tämmöinen tulos, vaikka joku tietysti dropsetit vastaan suorat sarjat, okei. No sä voit ottaa sen suhtautua vaikka sen anekdootin omaisesti, että okei, no tämmöinen nyt, ja nyt mä kokeilen tätä omaa treenaamiseen, toimiks tää mulle? No, toimii, no helvetin hyvä juttu. Niin, ja kun, siinä onkin. Nyt jos se ei toimi, ja esimerkiksi mä dikkaan Mike Israelista, joka sekin taitaa olla joku, eikö sekin ole Dr. Mike Israel, niin kuin, yes, Brad Schoenfeld, PhD, Doc Mike Israelilla on myös helvetin niin kuin vähän samantyyppinen, niin kuin, että se pohjaa juttuja paljon niin kuin, just tieteelliseen, mutta sitten myöskin semmoiseen tähän niin sanottuun bro scienceen, ja sen jutut on mun mielestä myös niin helvetin kiinnostavia, ja se on semmoisia harvoja tämmöisiä coacheja, mitä mä oon nyt enää viime aikoina hirveästi jaksanut seurata. Näissä on just hyvä näissä Schoenfeldin ja kumppaneidenkin tutkimuksissa, kun niissä on niin kuin, tullut sit esille. Lakaako toi mun kamera? Mutta se ehkä saattaa tallentaa sen. Antaa sen kameran olla siellä. Tallentaa sen. Niin, senkin, mitähän vittua mä olin sanois? Niin, näistä tieteentekijöistä. En tiedä, nyt vittu katkesi ajatus kokonaan. Katkesi ajatus ja katkesi kameran. No, mutta me voidaan, pitäisi mennä katkaista tähän muutenkin, niin tämä on hyvä tämä. Joo, niin otetaan vaikka ensi sunnuntain tai jotain tässä uudessa. Tämä oli hyvä. Oli hauska päästä nyt niinku Henkankin katselemaan jauhaa vähän näin niinku pitkäisemmin. Niin joo, mä voin sanoa pohjalle Henkkaan siis koulutettu hiero ja naprapaattia aika paljon tutkineet näitä asioita. Joo, mä muistakin, että tästä olisi puhetta joskus, että sä oot ihan asian. Et voin kyllä, niinku, mä voin jotain tällaisista asioista koittaa olla valehtelematta ja niinku kertoa omaa näkemystä ja näkökulmaa sen pohjalta, mitä duunistee ja mitä on niinku, tutkinut just ihan tieteeseen perustuvaa näyttöä asioista ja tuoda sitten näkemystä siihen. Mutta mulla on myös sama, että koska tieteelläkään ei pysty todistamaan kaikkea, niin sen takia mä oon samaa mieltä siitä, että tällaiselle bro-science on kuitenkin sillä on pieni niinku osansa, mikä on hyvä olla, koska se, että jos sulla niinku ei jotain pystytä tieteellisesti näyttää, mutta se todetaan aina, että no tää vaan on silti hyvä näin, ja tämä tuntuu hyvältä, tai mä hyödyn tästä, niin silloin sitten kannattaa tehdä. Vaikka niinku otetaan esimerkiksi nyt ihan hieronnan hyödyt, siis ihan normaalin lihasten hieronnan hyödyt. Nykytiede näyttää, että se ei nopeuta palautumista, se ei vähennä lihaskipua, se ei tee mitään. Mutta jos sä koet siitä, että sä käyt hieronnassa, ja ai vitsi tuntuu hyvältä, Sä et voi niinku vähätellä sitä vaikutusta, vaan sen takia, että tieteellinen näyttö ei sano tähän mitään. Jep, mä käyn kaksi tuntia vähentää niinku viikossa hieronnassa. Mä oon itse kanssa koulutettu hieroja, että mä niinku itse vaan niinku huomaan siitä se, että ihan sama mitä mikään tutkimustulos ikinä sanoisi. Mä oon vaan koulutettu kieroja. Hei. Mutta joo, hei, repätään vaan, René täytyy lähteä, niin kiitokset kaikille, nähdään ensi jakson parissa, morjes. Morro. Tässä videosarjassa syyt, minkä takia jokaisen kuuluisi poseerata, mikä on poseeraamisen idea, minkä takia poseeraaminen on tärkeää meidän kehityksen kannalta, sekä miten me poseerataan keharakennuskilpailussa ja miten me tehdään poseerauksesta se siirtymä seuraavaan poseeraukseen. Me tehdään poseerauksia ja me useasti huomataan ne heikkoudet
Ja sitten me tiedän, että mun pohkeet on huonot, mun pitää alkaa panostaa mun pohkeisiin. Ja mä vähän huomaan, että yritän tuntea mun latissimustorsia. Mä yritän peittää tätä väliä mahdollisimman hyvin. Ja silloin mun käsi voi nopeasti dominoida sitä poserausta, joka ei ole tämän poserauksen tarkoitus. Jos sulla on vaikka hyvä vastuslateraalis, niin sä haluat tuoda jalan esiin samalla tässä. Mä sä teet näitä liikkeitä, sitä luontaisemmiksi se tulee. Jos mä teen poserauksen näin, niin mun selkä näyttää paksulta levelle. Kun taas, jos mä vien kädet yli liian pitkälle, multa katoaa paksuus, mutta leveyttä tulee. Eli sä haluat löytää sen kultaisen keskipisteen, mihin sä haluat jättää sen poserauksen.